Tervehdys, hyvä yleisö, tervetuloa seuraamaan Kaatokerho vastaan kauniit uintispektaakkelia. 12 kertaa 50 sekauinti viesti, eli ei mikään ihan virallinen veto, mutta sitäkin kohahduttavampi. Kaatokerho ja kauniitten kolmas kohtaaminen tällä kertaa. Tilanne 1-1. Ensimmäinen meni kauniille, Kaatokerho korjas yhteen. Vieraassa ollaan voitettu. Miten tämä homma menee tänään? No, jos vedetään yhteen 3 prinsiippiä, niin Kaatokerholla on erinomaiset rintauimarit. Juho Hienonen, Kaleva Latvala, Ossi Oksa. Eli oletettavasti Kaatokerho tulee hallitsemaan rintauintia. Toisaalta perhosuinnista puuttuu Kaatokerhon selkeästi nopein perhosuimari Mika Sola. Kuinka paljon se vaikuttaa Kaatokerhon uintiin ja pystyykö Kaatokerho hallitsemaan tilanteen ilman Mika Solaa. Ja kolmantena totta kai ihan yleisesti uintiviesteissä nämä viestivaihdot, maaliintulot ja muut yksityiskohdat tulee varmasti näyttelemään isoa roolia. Veikkaan, että näihin 3 asiaan tämä tulee ratkeamaan. Joo, ja vaihdosta kun sanoit, niin 12 kertaa 50, vaihtojahan tulee 13 vai mitä, 11 varmaan, jos tarkkaan 11, ollaan. Kyllä. Niin se on hyvä, että meillä on asiantunteva porukkaa täällä. Tämmöiset ammattikoulun pojat ei välttämättä aina pysy laskuissa mukana, mutta ei siitä väliä. Sen takia meitä on täällä enemmän kuin 1. Mutta miten tänään tulee käymään? Kumpi voittaa? No, Kaatokerho oli viime vuonna todella ylivoimainen ja varmasti Solan poissaolo vaikuttaa, mutta uskon edelleen, että Kaatokerho pystyy uusimaan tämän viime vuoden voittonsa. Ja ilmeisesti luvassa on aika isoakin tapahtumaa. Siellä alkaa altaalaidalla jo tapahtumaa. Enää muutama minuutti itse hetkeen. Ainakin toinen joukkueesta kuuleman mukaan varautunut aika moiseen näytöstyyliin tuossa ennen lajia. Toivottavasti loppuajassakin mennään katsomaan Henkka, mitä siellä tapahtuu. Joo, hieno show luvassa varmasti. Ollaan näihin päälle. Ihan kaikkia vaivoja. Ihan Turkuun hallia. Kaikkia turkulaisia. Tulloi ja meille Turulloi. Niin kaikki vastaan kapinoi. Sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la-la. Kaatokerho. Ei ole Kaatokerho. Lauantai-iltajakso on valmis alkamaan ja se aloitetaan aivan erityisellä uintilajilla. Nimittäin vuoden komeimman uintispektaaklin merkeissä hetken kuluttua kilvoittelevat turkulainen Kaatokerho ja vastassaan vierasjoukkueena tamperelainen kauniiden uintiryhmä. Ja matkana on hyvinkin virallinen 12 kertaa 50 metriä sekauintiviesti ja joukkueet esitellään videotaululla, joten nyt nautitaan. Hyvä yleisö, Kaatokerho vastaan kauniiden uintiryhmä. Hyvät naiset ja herrat, toivottakaa tervetulleeksi vierasjoukkue suoraan Tampereelta kauniiden uintiryhmä tänään. Ja sen kautta Juuso Pelinen, Matias Myyn ja Teemu Laaksonen. Rintamana Riku Karhu, Juho Nieminen sekä Jussi Leinonen. Pervostelijoina Olli Lehtinen, Teemu Terho ja Lauri Leinonen. Ja akkuralla sama Paulit ja Roope Multanen, Jouko Kestalo ja Matti Kallio. Ja joukkueen managerina Jussi Reijonen. Ja seuraava elokuva tarjoillaan sitten Kaatokerhon toimesta. Olkaa hyvät.
Behold the King of Kings. There is only one. Time to play the game. Time to play the game. Ja kaatokerros tänään Tommi Valle Vallerius. Kaleva Kalun Latvala. Henri Farao Verho. Ranskan Hartman. Samuli Sampa Heino. Kalle Kalsek Välilä. Miikka Keisari Korventausta. Miika Siika Nordblad. Juho Whisper Heinonen. Ossi Ode Oksa. Jami Jallio Kallio. Rasmus Rasse Rantanen. Ja nyt sitten käsiä yhteen. Radalle 5 saapuu tällä illan joukkue Kaatokerho! Selkäularina Hartman, Välilä ja Nordblad! Rikkaumarina Latvala, Oksa, Hienonen! Perhososuuksilla Verho, Kallio, Korventausta. Ja vapaa-uimarina Vallenius, Rantanen sekä Heino. Ja hyvät naiset ja herrat, tämä video, jota ette voi muuta kuin rakastaa, tulee löytymään vielä tämän viikonlopun aikana sitten Facebookin yllätystä maailmasta. Kaatokerhon sivulta facebook.com/Kaatokerho, sinne vain tykkäyksiä pistelemään peukkuja pystyyn, niin saatte heti tiedon, kun video tämän viikonlopun aikana tuonne internetiin eksyy. Mutta tää iltana siis Radallinen ja Kauniin ryhmä Tampereelta ja Kaatokerho Turusta radalla 5. Ja nyt lähdetään 12 × 50 metriä sekauintimiestissä ja 3 selkäointiosuutta, 3 rintaa Perhosta ja 3 myöskin vaparia. Sillä mennään tänään, ei varastuksia, reilua peliä ja paras eli Turku voittakoon. Jätkö! Ja. Ja. Pallinen. Juuso.
lähtee sitten 12 kertaa viimasta viesti käyntiin. Selkäoikeusuksella kauniilta on Juuso Pellinen ja isäntäjoukkueelta Frans Gant Hartman on muuten selkäoinen nuorten SM-mitalisti 200 metrin selkäoikin matkalta ja toiminut kaatokerrassa jo 6 vuotta. Nukkuu muuten silkkilakanoissa. Näin mennään ensimmäistä osuutta ja kohta on 50 tekijät tynnitelty sinne ensimmäiseen vaihtoon ja sieltä lähtee sitten toinen selkäoikeusuus käyntiin, kun kauniiden ryhmästä valtaa sen ohittamassa Matias Kyry. Aika tasapäin mennään. Kalle Kalsing välillä tuo sitten kaatokerhoa tuossa viitosradalla ja näin mennään. Kalsing on selkäoinnin monikertainen mitalisti. Sataisen selkäoinnin leipälajinaan takavuosina kaatokerhon jäsenä toiminut 5 vuotta ja osaa kertoa sähkölle mitä sähköä pitää tehdä. Kalsing on vaarallista olla sähkömiehen kanssa samassa altaassa, mutta niin vain Matias Kyry sieltä tulee ja näin tasapäin sitten 100 metriä sieltä tullaan. Viitosalalta on kaatokerho hiidokseltaan johdossa ja altaaseen lähtee viimeiselle selkäoikeusuudelle Miika Siika Nordblad. SM-mitalisti 500 selkäuudissa on siis kokemusta tällä Nordbladilla kyllä. Näitä matkalta kaatokerho on siis viitosradalla hiidokseltaan johdossa ja kauniin uutiryhmää viemässä nyt Teemu Laaksonen sitten kolmannella osuudella kohti 150 metriä. Näin mennään ja Siika Nordblad johdattaa sitten viimeistä selkäoikeusuutta kaatokerholta ja taitaa Jaaho johtaa tässä vaiheessa ihan tasapäin lähdetään. Nyt vaihtuu sitten rintauimarit kehiin, kun kaatokerho on edustamassa Kaleva Kalu Latvala radalla 5 ja sitten radat kyllä vaihtuneet tähän, mitä lähtölistassa lukee, eli kaatokerho onkin 4. sain juuri korvanappiilin tiedon, mutta ei se mitään. Näin ne radat tässä muuttuvat, mutta kaatokerho siis 4. isäntäjoukkueena tulossa sieltä vahvasti ja näin sitten Kalu Latvalan huomana 57 Master Sarjava mitalia on Kalulla palkintokaudessa, kokemusta löytyy ja kaupinen ryhmässä sitten Riikki Karhu on viemässä tuota ensimmäistä rintauintiosuutta. Nyt mennään toiselle rintauintiosuudelle, eli 200 metriä on matkaa kauduttu ja näin lähtee sitten Ossi Ode Oksa. Radalta 4 keltaisessa hatussa edustaa tänään Oksa tuota kaatokerhonin joukkuetta. Vastassaan hänellä on sitten Juho Nieminen Tampereen kauniiden uutiryhmästä. Ja sillä mennään sitten, Oksa on napannut tässä kohtaa nyt sitten jo johtomatkan kaatokerhon nimiin. Ja näin tullaan sinne ensimmäisen rintauintiosuuden jälkeiseen vaihtoon, kun sieltä lähtee sitten Ode Oksan jälkeen matkaan Juho Gisper Hienonen. Rintautumissa 27 kertaa arvokilpailussa 4. 100 rintautet parhaimpana. Bronssivitalisti kaatokerhon riveissäkin sitten tullut parketin puolelta rakensiminen itselleen ja vaimolle Kalonen, mikä turhan ja Selen Gisper. Ja näin tuo sitten kaatokerhoa johdossa tuohon seuraavaan vaihtoon. Puolet matkasta on hetki kuluttua kauottu. Verhostelevat valmiina. Vaarao Verholla on käsi pystyssä on 4. Siitä tulee kaatokerhon johdossa puoleen matkaan ja sitten lähdetään tiukasti Verhosuintiin, kun Henri Vaarao Verho pistelee sieltä 5 henkilökohtaisen SM-mitalin kokemuksella lähtee viemään kaatokerhoa sitten verhotteluosuudelle. Ja näin on Nouli Lehtinen sitten häntä vastassaan kauniiden uintiryhmästä. Ja Henri Verho on siis monikertainen SM-mitalisti, ottanut muun muassa 2 vastaan sairaalahoitoa, koska piitsi on juuttunut miehen kurkkuun. Oho! Sitten mennään seuraavalla perhosuintiosuudelle, eli 8. tuimarit altaaseen. Jami Jallio lähtee sitten viemään kaatokerhoa. Vastassaan on tamperelaisista kauniiden joukkueesta Teemu Terho nyt sitten ja tasapäin tullaan edelleenkin. Aivan tasaista säilyy tämä viesti tässä kohtaa. Ja Kulkuhan tässä kohtaa puolustaa mestaruutta, kun 2015 Martti Olgren yhdessä taittui tämän viestin turkulaisvoittoon. Ja nyt tullaan sitten tiukkaa tahtia sinne toisen perhosuintiosuuden päätökselle. Viimeiset perhostelijat lähtevät matkaan. Keisarin korventausta on nyt altaassa kaatokerta rata 4. Mutta mitä Tampere menee edellä? Radalla 5 on nyt Tampere nimittäin johdossa tässä kohtaa. Lauri Leinonen, kun siellä on nyt altaassa vetämässä sitten Tampereen perhosuintiosuutta. Sitten näyttää, että 3 vapaa-oimaria tässä on vielä jäljellä. Ja Leinonen on siellä johdossa nyt sitten kauniin uutiryhmässä radalla 5. Viimeiseen perhosuintiosuuden jälkeiseen vaihtoon tullaan. Ja sieltä lähtee ensimmäisenä vapaa-oituosuudelle sitten Roope Poutanen Tampereen. Kauniista on siellä johtopaikalla, kun viesti on alkanut vapaa-oituosuudelle. Kaatokerhoa kannattelemassa Vallenius, perhosuinnin ikäkausimestaruus mitalisti Rosen perhosuinnin päämatkana. Ja Valleniuksen Arnold meisteri toisessa pommin kuvajaisesta, näinhän se on. Ja sitten tullaan viimeiselle 100 metriä, niin on todella tiukka taistelu. Sitten lähtee viimeiset viestit
tiedä, onko siellä nyt sitten Jouko Keskitalon Tampereelta johdossa, kun Rasmus Rassi Rantanen lähtee puolustamaan Kaatokerhon värejä sitten tälle viimeiselle 100 metrille. Toiseksi viimeinen osuus altaassa. Rassi Rantasellahan on vapaa-oleti tausta pitkiltä matkolta. Jaksa nyt vetää tämä yksi viesti tässä sitten matkurisoluilla. Sellaista vauhtia tässä Turkuun vielä voitto napsahtaa. Rassi Rantanen hymyilyy hänellä edes pakkasessa. Siitä ei ole kuussa tietoa, niin viimeinen voitit lähtee. Näin on sitten on tässä Matti Valtio Tampereelta. Kaatokerho tulee Samppa Heidon voimin. Vapaa jäsenmitalisti on tuolla sieltä Moronmestarilta vahvempi Samppa Heidon. Ja aivan tasaisissa paikassa tullaan. Rantarille, Kaatokerho, Kaatokerho, kustaa Kaatokerho, tamperelaisille, hyi hävetkää, Kaatokerho on viestin mestari, selvällä erolla, ja ankkurina Samuli Samppa Heino! Näin on siis 600 metrinen se kauintiviesti kauhottu. Olipa thrilleri, mutta eihän se nyt ollut edes lähellä. Kauniiden ryhmällä tämä voitto. Turku puolustaa mestaruutta ja nostaa tänään saunassa poikaa. Nostaa korkealle ja hörppää kovaa. Kaatokerho on mestari 2017. Kiitos vielä Jussille selostuksesta. Siirrytään vielä Turun Kaatokerho voittajana Tyhjän puolelle. Käydään läpi niiltä todellisesti menee rankkeet. Aivan mahtavaa. Kiitos vielä Salmisen Jussille panostuksesta. Sitten vielä studioon. Tervetuloa tänne Piippuhyllykkeen. Aivan uskomaton spektaakkeli. Huikea kilpailu. Kyllä. Tämmöistä ei ole Turussa nähty ikinä. Ollaan siirrytty oikeasti 70-luvulta nyt 2010-luvulle. Ja mennään siihen kilpailuun. Täytyy ensin kiittää järjestävä seuraa tahoa. Uintiklubi OSK, totta kai Jussi Salminen aivan huikean fiiliksen toi halli. Meinas tajunnan räjäyttää täällä Piippuhyllyn puolellakin, mutta Joo, aikamoinen huuto oli studion puolella tuossa, kun mennään uintiin. kisa ratkesi. Mennään uintiin. Mihin se ratkesi? No, se ratkesi. Meillä oli aika hyviä prinsiippejä valittuna, mutta jos mennään ihan yleisesti nyt tilastoja katsomaan, niin katsotaan ensimmäisenä johtopaikat ja heads-up-voitot. Eli Kaatokerho pystyi tuomaan 12 osuutta ja Kaatokerho 6 osuuden jälkeen pystyi tuomaan itsensä ensimmäisenä vaihtoon. Ja sama verran myös Kauniiden uintiryhmä 6 kertaa kärjessä vaihtoon. Eli erittäin tasaisessa merkeissä koko kilpailu eteni, se kertoo siitä. Ja sitten nämä heads-upit, eli mies miestä vastaan vertailu, eli ensimmäisenä siellä taisi olla altaassa Hartman ja Pellinen, niin siinä on yksi heads-up-pari, ja siinä Hartman vei pidemmän korren ja niin edelleen, niin näissä heads-upeissa Kaatokerho oli sitten lukemin 7-5 parempi. Ja tässä on mielenkiintoista huomata, että Kaatokerhon vapaa-uinti kolmikko Wallenius, Rantanen, Heino, he voitti kaikki omat heads-upinsa, eli siellä Kauniiden uintiryhmä tuli perhosuinnin jälkeen ensimmäisenä vaihtoon, mutta sen jälkeen osuus kerrallaan Kaatokerho sitten nousi vähitellen kilpailun kärkeen ja voittoon. Eli vähän niin kuin viimeinen kierros ratkaisi, jos lainataan juoksuradoilta vähän termiä. Kyllä, joo.
Kyllä, ja jos laitetaan jalkapallosta, niin ottelu kestää 90 minuuttia ja lopussa Saksa voittaa. Ja tämä kilpailu kesti 12 vaihtoa ja lopussa Kaatokerho voitti. Tai 12 osuutta. Sitten jos mennään oikein näihin niin kuin syihin, että mihin se sitten ratkesi, niin me puhuttiin ennen tätä viestiä Kaatokerhon vahvasta rintauinnista ja Mika Solan vaikutuksesta perhosuintiin. Tämä on kyllä mielenkiintoinen, joo. Ja huomataan, että rintauinti oli itse asiassa aika tasainen. Kaatokerhon keskiaika oli 30,15, Kauniilla 30,42, eli Kaatokerho ui noin prosentin Kauniiden uintiryhmää nopeammin tuon keskimääräisen rintauintiosuuden. Ja perhosuinnissa Mika Solan poissaolo näkyi vahvasti. Siinä Kaatokerho aivan selkeä. Kyllä 2,7% hitaammin kuin Kauniiden uintiryhmä. Selkäuinnissa oltiin oikeastaan ihan tasaisia, että Kaatokerhon keskimääräinen selkäuintiosuus 29,15 ja Kauniiden uintiryhmällä 29,21. Ja sitten tämä vapaa-uinti, mistä jo mainittiin, niin Kaatokerho oli siinä sitten sellaisen puolisen sekuntia per osuus keskimäärin nopeampi. Ja näin Kaatokerho sitten vähitellen osuus kerrallaan käänsi kilpailun itselleen. Joo. Tasasta oli, mutta lopussa kyllä mentiin ohi ja niinhän se voittajatyönsä tekeekin. Kyllä, ja tästä tasaisuudesta, mistä sanoit, niin nähdään myös, kun laitetaan uintityylin sisällä nämä kaikki uimarit molemmista joukkueista paremmuusjärjestykseen, niin siellä kahdessa lajissa nopein uimari tuli Kauniiden uintiryhmästä, selkäuimari Tyry ja perhosuimari Lehtinen. Ja sitten taas nopeimmat rintauimarit ja vapaa-uimarit tuli Kaatokerhosta, eli Ossi Oksa ihan kirkkaasti nopein rintauimari, hänen aikansa oli kansallisesti ja jopa kansainvälisesti kova 27-38, kun keskimäärin rintauimarit meni pitkälti, tai hiukan yli 30 sekuntia tuon altaan väliin. Ja vapaa-uinnissa mielenkiintoista huomata 3 nopeinta vapaa-uimaria, kaikki Kaatokerhosta ja sitten nämä 3 hitainta Kauniiden uintiryhmästä. Eli tuossa viimeisillä osuuksillahan tuo lopullinen järjestys ratkotaan, ja siinä Kaatokerho näytti kyllä suuruutensa ja tällaisen voiton tahtonsa Rasmus Rantasen, Samuli Heinon ja Tommi Valleniuksen persoonassa. Ja nyt tuli muuten tieto Kaatokerhon Twitter-tilille, että Karvosen Eetu on myös pistänyt wow, kun näki Oksa ajat. Se on kyllä kova aika. Se laittaa Eetu Karvosenkin puhumaan. Hienoa. Kyllä, ja ennen kilpailua 3. prinsiippi oli juuri nämä yksityiskohdat, ja tässä tietysti täytyy vielä muistaa, että Kaatokerholla ne oli kunnossa, molemmilla joukkueilla hyviä viestivaihtoja, mutta sitten juuri tämä Samuli Heinon maailmanluokan maaliin tulo oli se, joka ehkä sitten lopulta nuo vaivaiset 19 sekuntia ratkaisivat. Sitä mä voisin katsoa vaikka läpi yöviä sitä maalin tuo hidastusta. Toivottavasti saa sen pätkä vielä jostain. Kyllä, ja tässä se näyttää grafiikassa nyt pyörivä vielä kerran hidastuksena Samuli Heinon maalintulo. Ja mennään lopuksi vielä tällaiseen suhteelliseen menestymiseen, eli lukuja voi aina jalostaa, ja tässä taulukossa on nyt sitten verrattu kunkin uimarin uimaa osuusaikaa hänen uintityylinsä muiden uimareiden keskiarvoaikaan. Ja tässä varsin hyvin korostuu se, kuinka Ossi Oksa ui peräti 11,3% nopeammin kuin muut rintauimarit tässä viestissä. Ja Ossi Oksan vaikutus Kaatokerhon voittoon oli siis valtaisa. Tässä muuten voidaan huomata se, että Kaatokerholla noita negatiivisia prosenttilukuja, eli kokonaistulosta parantavia suorituksia oli määrällisesti selvästi enemmän kuin Kauniiden uintiryhmällä, ja muutenkin tuo Kaatokerhon joukkue on hiukan tasaisempi. Kauniiden uintiryhmällä on nämä viime hetken hankinnat, Tyry ja Lehtinen, he ovat siellä olleet vahvoja uimareita, mutta sitten muuten laajoissa silmänaloissa Kauniiden uintiryhmän taso ei ole ollut yhtä leveä kuin Kaatokerholla. Ilmeisesti on vähän päästy laiskottelemaan.
Kyllä, näin taitaa olla. Vaikka painoindeksiä kun katsoo ja kehomassasuhdetta, niin voisi kuvata toisinpäin, mutta Kyllä Turussa on korkeampi elintaso. Selvästikin. Siitä ei ole kyllä kahta mielipidettäkään. Ei, juuri näin. Ei summa summarum. Kaatokerho oli tällä hetkellä ja tänä päivänä niin kuin tasaisempi joukkue ja ne pienet jutut, erikoistilanteet tänään vaikutti siihen, että Kaatokerho voitti ja mä pikkasen havaitsin sitä, että tahtotila oli korkeammalla. Katsotaan miten käy seuraavassa mittelössä, mutta tältä erää varmaan lopetellaan tähän näin.